Jos sitä alkaa niinku hinkkaa. Kyllä mä ymmärrän, että pysäyttelee ja antaa namit ja muuten, mutta jos nyt alkaa sit 6. kertaa hinkkaa. Hiljaa. Komennettu pois radalta. No kyllä mun mielestä monesti on sanottu ennen. Joo. Aloitetaan, että et saa palkata kyllä joo. Se on hylhyn, että ei mitään. Kovin montaa kertaa. Joo, se siis vähän sen yksin vielä, mitä kaikki siinäkin on ajanveto, että mitä se on? Joo, mikä loikka. Apinaloikka. Pankkaa suoraan ylöspäin. Tää on se 6. treenit. Okei, annetaan anteeksi. No ei mitään ei anneta anteeksi. Kukahan joskus katseli sitä kunnon näitä opetuksia. Mä en vitsi sen takia osaa.